Tule Ruotsin laivalle. Tule toiseen maailmaan. Jätä huolesi rantaan. Ruotsin laivalla sinua odottaa uusien ystävien iloinen joukko. Kiitos. Ja palvelualtis ystävällinen miehistö. Jos tulet yksin, löytyy tilavasta hytistäsi aina juttukaveri. Seisova pöytä on kulinaristinen elämys. Rentoudu, ota aikaa ja herkuttele hyvien ystävien seurassa. Sinua odottavat kaikki maailman parhaat herkut. Heittäydy nyt makujen maailmaan. Merellisessä rauhassa, lohen ja parhaiden vuosikertaviinien seurassa. Yökerhossa sinua viihdyttävät maailman parhaat taiteilijat. Tänä iltana seurassani Mikko Alatalo. Minä. Mä maalaispoika puhun. Mistä sukketta kainaloon. Ja mitä kaikkea Ruotsin laivalla voikaan tehdä. Runsauden pula mykistää sinut. Baaritiskillä voit kokea olevasi keskellä seksuaalisten merivirtojen valtamerta. Voit kerrankin kokea olevasi haluttu. Ja jos haluat vain nauttia yksinäisyydestä ja merestä, nouset kannelle ja aistit todellisen rauhan. Ja kun olet Ruotsin laivalla saanut tankattua niin henkiset kuin fyysiset tankkaasi, on mukava tietää, että kotisatamassa on joku, joka odottaa. Tule Ruotsin laivalle. Tule pian.